Hello, Dirtfish Rally fans. Join me for a little Sunday drive through legendary Curry Push. I hope you enjoy it. It's a real beast this stage, so we're not gonna go all or nothing on it, but we're gonna have a good time, that's for sure. 3, 2, 1. Aja 300 ylös. Pitkä nyppy täys. 5. Nyppy täys. 120 ylös. Nyppy vasen laita 7, oikee K, aja sumppu, 8. Pikku nyppy keskeltä, lyhyt vasen loiva, jarru 7, nyppy keskeltä 10, oikee hidasristeys tiukka. Jatkuu pikku nyppy täys, 410. Lyhyt oikee eri. Ja nyppi vasen laita sidon 4. Lyhyt oikee heti vasen K. 7. Oikee K menee ja pidä. Huomio 4. Lyhyt vasen yli jarru 2. Pitkä vasen hidas menee sisästä. 7. Oikee loiva. Aukee yli 100. Pitkä oikee hidas aukee yli 8. Vasen eri, pidän 4. Oikea loiva, tiukka yli aja. Ja vasen loiva menee sisästä 100. Huomio. Oikea hidas, kirraa vähän, yli mene. Jatkuu nyppy oikea laita, jarru 6. Vasen serpo, tiukka. 4. Oikea hidas, tiukka. 6. Oikee eri tiukka, pidä. Nyppy keskeltä 2. Pirun pitkä vasen K, kirraa lyhyt nopee yli. Jatkuu, vasen täys miinus 130. Lyhyt vasen, hidas risteys yli aja. 100. Nyppy vasen laita täys 7. Oikee eri. Lyhyt vasen täys yli. Huomio 150. Vasen hidas kirraa yli. Jarru 2. Pitkä oikee tosi hidas. Ja nyppy täys. Ja vasen eri. Mene sisältä. 130. Huomio varo. Oikee täys miinus. Aukee yli. Jarru 5. Vasen hidas. Nyppy täys. Oikee loiva keskeltä. 6. Oikee hidas. Tiukka. Kirraa. 2. Lyhyt vasen hidas aja. 2. Vasen nopea aja. 6. Nyppy oikealla tätä sumppu. 9. Oikee täys aukee yli. 150 hae. Nyppy oikealla tätä täys miinus 6. Vasen eri kierrä. Ahdas. 8. Lyhyt vasen loiva yli. 120. Lyhyt vasen täys yli keskeltä sido. Jatkuu nyppy vasen täys miinus. 7. Lyhyt vasen eri menee ja aja aukee yli. Heti lyhyt oikee loiva. Ja lyhyt vasen täys. 200. Hae pitkä oikee eri yli kirraa. Ja nyppy täys. Ja vasen täys yli. 7. Vasen eri tiukka reikä. Jatkuu lyhyt vasen loiva aukee yli. 100. Oikee K, aja 150. Huomio. Lyhyt oikee eri. Jarru 8 yli. Oikee tosi hidas risteys menee ja aja. Nyppy vasen loiva sisästä. Ja oikee eri sisästä käännä. 250. Vasen hidas yli patti. 300 ylös. Pikku nyppy keskeltä. Jatkuu vasen loiva. Kirraa vähän yli sido. 120. Oikee hidas yli menee ja käännä. Jatkuu. Oikee täys miinus yli pidä. Ja vasen loiva. Tiukka yli. Ja pirun pitkä oikee täys. Aukee yli 100. Nyppy oikea laittaa tarkka. Vasen loiva sumppu. 7. Nyppy lyhyt oikee.
Oikea loiva yli sisästä ja oikea kirra eri aukee yli. 150. Lyhyt. Kirra eri tuli tässä. Joo. Lyhyt vasen täys yli. 7. Nyppy keskeltä täys. Jarru 6. Vasen eri aja. Jarru 8. Yli. Vasen koo tiukka aja. Ja oikee täys. 150. Hae oikein nopee tiukka yli, kirraa vähän keventää. 100. Lyhyt oikein nopee, menee ja aja. 150. Vasen loiva. 120. Vasen eri menee, aukee vähän yli pitkän nypyn. 200. Nyppy täys 6. Pikkunyppy täys. 150. Haen nyppy keskeltä 2. Vasen eri tiukka sisästä pidä. Jarru 5. Pitkä oikee hidas. Mene. 100. Vasen eri mene. Huomio 100. Nyppy 10. Lyhyt oikee tosi hidas risteys. Aukee yli. 250. Oikee täys. Aukee yli. 250. Huomio. Oikee loiva aukee yli pitkän nypyn keskeltä. Jarru 2. Pitkä vasen nopee menen. 6. Oikee nopee tiukka yli käännä. Jakkuu oikee täys miinus. 8. Vasen eri kirraa. Jarru 4. Lyhyt oikee nopee tiukka aja. 2. Vasen nopee tiukka sisäistä aukee. 6. Nyppi vasenata täys. 6. Oikein täys miinus aukee yli sumppu. 120. Oikein täys miinus. 5. Vasen eri yli menee. Aukee yli käännä. Huomio 100. Oikein nyppy keskeltä jarru 4. Vasen nopee tiukka aja. 4. Pitkä oikee hidas. Mene ja aja. 6. Vasen täys miinus pidä. 6. Oikee eri. Kirraa vähän. 6. Vasen eri yli pidä 2. Oho. Mikä tää oli? Eri. Oikee no, eri ja seuraava. Oikee koo mene ja käännä. 180. Vasen nopea aja. Aukee yli 7. Vasen loiva aukee jatkuu. Huomio. Nyppi vasenlaan, että jarru 3. Vasen koo. 200. Tämä oli tähän paikka. Oikee hidas kirraa menen. Jatkuu. Oikee täys yli. 250. Huomio. Vasen täys miinus pidän nyppy keskeltä jarru 2. Oikee nopee kirraa vähän aja. 100. Pitkä vasen nopee pidä ja oikee koo yli.